Kimi, you missed the presentation by Pele. Yeah. Will you get over it? Yeah, I was having a shit. Okay, thanks. Tää sekin osoittaa joskus, että ei aina tarvitse tehdä niin kuin ehkä naapuri kaveri vieressä tai joku muu sanoo. Että itsekin tekemällä voi tulla ihan hyvä lopputulos, mutta sen takia niin kiitos kaikille ja hyvää iltaa ja uutta vuotta. Ja No niin. Kyllä siellä liukasta vaan oli. Niin oikein pitkälle kerralla. Joo, sieltä kyllä tulee nyt takaa. Oho! Jaha! Minne se lähti? Pääseekö se tästä radalle takaisin? Ei! Anteeksi nyt tämä nauru. Toki tässä Räikkönen menettää asemia ja se on murheellista, mutta olihan koomisen näköinen tilanne. Kimi lähti tuonne vanhalle radalle ja luuli, että sieltä pääsee tuonne vikaan mutkaan oikaiseen, mutta ei päässytkään. Oho! Ja nyt nurmikon läpi takas radalle. Hi, Nicole. Nice to meet you. A problem with the isolation of the Kerrs had made the decision for Kimi, to the amusement of Timo. Often we read that and they don't get some kind of penalty, is it? Very rare indeed. There is Kimi Räikkönen. He's not even gone back to the paddock, who've consumed their own weight in champagne and beer while he's been off. President, give me for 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 the best.